Okei. Nyt ollaan puhuttu numeroista, pyhästä geometriasta, siitä miten sitä toistetaan, niin mä ajattelen, että tähän olisi, siitä olisi hyvä irtautua hieman ja puhua henkilöstä, joka, jolla ehkä oli yhteys kaikkeen tähän yksilönä. Sellaisia käsitteitä kuin vaihtovirta, Tesla-käämi, radio, kauko-ohjaus, kuoleman säde, salaiset laboratoriot, Philadelphia-kokeilu, maanjäristyskone, longitudinaaliset aallot, yli 100 patenttia Yhdysvalloissa, reilu 300 keksintöä yhteensä rekisteröitynä 26. maassa. Kaikki nämä on tullut mieheltä, jonka elämässä, hänen elämänsä suuri rakkaus oli valkoinen pyyhkynen, joka ei pystynyt mennä sisään rakennuksiin, mikäli hän ei kiertänyt 3 kertaa korttelin ympäri, joka ei pystynyt syömään lautaselta ruokaa, mikäli ruoan määrä ei ollut jaollinen 3:lla, ja joka sai viestejä Marsista. Kova jätkä. Nikola Tesla, häntä pidetään yhtenä omituisimmista ja erikoisimmista ihmisistä, mitä maa on päällä kantanut. Ja hän on kiistämättä yksi suurimmista mielistä, ja mun mielestä hän seisoo merkittävimpien keksijöiden rinnalla ihan kalpenematta. Mutta tässä luennossa mä ajattelin hieman pohtia sitä, että mikä teki Teslasta erikoisen, mitä tapahtumia hänen elämässä tapahtui. Ja ehkä nimenomaan sitä, että miksi maailmankaikkeus valitsi juuri hänet eräänlaiseksi tiedon välityksen kanavaksi. Tesla, hän ei ikinä kirjoittanut minkäännäköisiä muistelmia omasta elämästään. Ainakaan niitä ei ole löydetty. Eikä hän antanut myöskään lupaa kenellekään kirjoittaa hänestä elämänkertaansa vielä ollessaan hengissä. Joten vähän samalla tavalla kuin monen muunkin hieman erikoisen henkilön kanssa, joilla oletettavasti on ollut tavallista korkeampi yhteys, niin Tesla kuoli salaisuuksiensa kanssa. Emmekä me oikeasti koskaan ikinä tule tietämään, mitä hän varsinaisesti ajatteli, mitä hänen ajatuksissaan liikkui. Lähes heti hänen kuoltua 86-vuotiaana 1943, niin tällainen New York Herald Tribunein tiedetoimittaja John O'Neill julkaisi hänestä kirjan. Ja tässä kirjassa, se oli itse asiassa todella kauan yksi ja ainoa kirja, joka kertoi Teslasta, sillä hän oli kasannut siihen kaiken sen materiaalin, mitä Teslasta oli olemassa sillä hetkellä, eikä oikeastaan mitään uutta esitettävää tullut pitkään aikaan. Tämän O'Neillin kirjoittaman elämäkerran jälkeen niin tietoa Teslasta ja hänen elämästä on vapautunut ja avautunut yleisölle. Suurin osa siitä uudesta tiedosta on tullut Teslan ympärillä olevilta ihmisiltä, joko hänen lähipiiriltään tai sitten työkavereiden muistiinpanoista. Mutta osa on tullut myöskin sellaisista dokumenteista, jotka salattiin heti Teslan kuoleman jälkeen, ja niitä on pikkuhiljaa ripoteltu julkisuuteen. Tämä uusi tieto, mitä sieltä tuli, niin se vastasi tiettyihin kysymyksiin, mitä Teslan ympärillä pyöri. Mutta sitten se uusi tieto onnistui myöskin luomaan enemmän sitä mysteeriä, mikä Teslan ympärillä on ollut koko ajan. Etenkin se, että Yhdysvalloissa, kun on tämä Freedom of Information Act, mä en tiedä mikä se on suomeksi, tiedon välityksen vapaus, niin sen annetun lain perusteella niin paljastui muun muassa sellaisia asioita, että liittovaltion hallitus oli äärimmäisen kiinnostunut Teslan tekemisistä ja etenkin hänen tieteellisestä perinnöstä. Se oli sinänsä ihan ymmärrettävää, koska Tesla oli aika mielenkiintoinen julkisuuden henkilö tai lehdistötilaisuuksissa. Toisen maailmansodan aikana niin hän antoi lehdistöhaastatteluja useasti toimittajille, missä hän sävähdytti lausunnoillaan. Hän puhui, että hänellä oli kehitteillä aseita, säteitä, joilla pystyisi sulattamaan lentokoneita ilmasta. Tai sitten hän puhui
omista kokeistaan, mitkä liittyy hänen tällaisiin telegeodynaamisiin tutkimuksiin tai erittäin vastaaviin erilaisiin kehittyneisiin konsepteihin. Mutta sitten kävi silleen, että kun Tesla oli kuollut, niin hänen kuoltuaan jonkinnäköinen kiinnostus hänestä ja hänen tekemisestä se ikään kuin loppui, tai sitten se oli harkitun vaientamisen tulosta. Mutta se voi myöskin olla tulosta siitä, että me emme yksinkertaisesti olleet vielä valmiita maailmassa vastaanottamaan ja käyttämään sitä tietoa, mitä hän meille tarjosi. Nyt pikkuhiljaa tiede on kuronut kuitenkin umpeen sitä välimatkaa. Vähän Teslasta. Hän syntyi Smiljanin kylässä Kroatiassa 1856 Velebit-vuoriston ja Adrianmeren välissä Jugoslaviassa. Ja hänen syntymäajankohtansa on kirjattu täsmälleen keskiyölle 9. heinäkuuta. Ja Teslan syntymä niin se oli tällaisen raivokkaan ukkosmyrskyn saattama. Ja synnytystä toimittanut kätilö oli täysin sitä mieltä, että tämä ukkonen oli synkkä asia. Hän ennusti, että pojan tulevaisuus tulisi olemaan erittäin synkkä. Mutta Nikolan äiti, Duka Mandic, niin hän näki nämä salamat enemmänkin entenä valoisasta elämästä. Ja hän korjasi tämän käsityksen heti synnytysvuotella. Kroatia oli siihen aikaan osa historiallista Itävalta-Unkari kaksoismonarkiaa. Ja Teslan kotitilan vieressä, jota hänen äitinsä Duka hoiti, niin sijaitsi myöskin Serbian ortodoksinen kirkko, missä hänen isänsä Milutin Tesla toimi pappina. Tämä Nikolan äiti, niin hän oli kouluttautumaton, teki raskasta työtä, koska se oli vaatimus sen ajan Jugoslaviassa, mutta äidillä oli erityisiä lahjoja. Hän pystyi esimerkiksi esittämään sananmukaisesti pitkiä lainauksia kuuluisista klassisista teoksista ja runokokoelmista. Ja Nikola kirjoittikin vanhempana, että hän oli mielestään perinnyt sekä älykkyyden, että sitten myös Nikola neidetti sen muistin äidiltään. Pappi isä Milutin, hän pyrki ohjaamaan Nikolaa uskonnon tielle, ja se Teslan koti oli usein se täyttyy Raamatun sitaateista, jopa moraalisista pohdinnoista, runojen lausumisista. Ja tämä oli ehkä yksi syy siihen, miksi hän opiskeluaikanaan pystyi viihdyttämään tovereitaan hyvinkin monella tavalla monikansallista. Siis hänellä oli monikansallista ystäväpiiriä ja hän lausui heille eri kansojen perimärunoutta ihan kielestä riippumatta. Tesla oli nimittäin sujuva kahdeksalla kielellä, joihin kuului englanti, ranska, saksa, italia ja sitten neljä slaavilaista kieltä. Nikolalla oli myöskin isoveli, Dane tai Daniel, sekä sitten kolme siskoa, Milka, Angelina ja Marika. Ja hänen suhteensa tähän vanhimpaan veljeensä oli hyvin erityinen, sillä he omansivat molemmat saman kyvyn. Innostuessaan tai sitten paineen alla, niin sekä Nikola että Dane kärsivät eräänlaisista kirkkaista visuaalisista valoilmiöistä näkökentässään. Ja tämä kyky nähdä niin kuin konkreettisia projektioita, ei pelkästään valoja, niin se kehittyi Nikolassa sitten nuoruusvuosina voimakkaasti. Ja on kirjoitettu, että, ja hän itsekin on sanonut, että lopulta nämä hänen näkynsä, ne oli niin selkeitä, että hän ei onnistunut rikkomaan niitä projektioita edes, vaikka hän heilutteli käsiään niiden edessä. Ja itse asiassa tämä ilmiö sen perusteella, niin hän esitti sitten vanhempana, että tulevaisuudessa olisi mahdollista tuottaa fyysinen projektio yksilön ajatuksista kaikkien nähtäville. Eikä hän oikeastaan ollut kovinkaan väärässä, sillä ihan viime aikoina niin tiede on tehty paljon tutkimuksia juuri siitä, että on mahdollista siirtämään esimerkiksi valokuvafilmille tai nykyisin sähköiseen muotoon ajatuksia, kuvia ajatuksista. Nämä välillä jopa kiusalliset näyt Nikolan ja Nikolan vahva mielikuvitus, niin he ajoivat tämän nuoren Teslan ihan omiin mielikuvitusmaailmoihin, kuviteltuihin maihin,
kaupunkeihin ja jopa ystävyyssuhteisiin. Ja vasta noin 19-vuotiaana, tai olisikaan ollut 17-vuotiaana, niin Tesla suuntautui tieteellisesti. Ja tämä kyky manifestoitui sitten hänellä suunnitelmien ja piirrosten fyysisenä puutteena. Eli hän oli ymmärtänyt sen, että hän pystyi piirtämään kaiken mielessään. Sen verran siitä lapsuudesta vielä, että siellä oli yksi mullistava tapahtuma, ja se oli tämä veli Danielin traaginen ja mysteerinen menehtyminen hevosonnettomuudessa. Nikola oli 7-vuotias ja tämä onnettomuus todennäköisesti traumatisoi hänet ja avasi tämän nuoren pojan mielen, sillä vaan hieman sen jälkeen niin Nikola ilmoitti ensimmäistä kertaa vanhemmilleen näistä omista näystään. Ja tämä Danielin kuolema on siinä mielessä mysteeri, että siitä ei ole minkäännäköistä yksityiskohtaista tietoa missään. Mutta sen kuoleman oletetaan johtuneen hevoseen liittyvästä onnettomuudesta, eli perheelle oli annettu arabian hevonen, ja että tässä olisi tapahtunut sitten jonkinnäköinen ratsastusonnettomuus, ja Daniel olisi kuollut sen aiheuttamiin vammoihin. Mutta sitten on olemassa sellainen toinen versio, joka on huomattavasti psykologisesti rankempi, jonka mukaan Daniel olisi kaatunut perheen rappusissa, talon rappusissa, todennäköisesti juuri Nikolan työntämänä ja menehtynyt myöhemmin sitten päävammaa. Tietenkään kumpaakaan versiota ei missään määrin pystytä näyttämään toteen. Mutta oli syy ihan mikä tahansa, niin se isku oli todella kova Nikolalle, sillä hän oli palvonut isoveljään. Ja hänen tiedetään kärsineen hyvin pitkään traumasta. Hän näki painajaisia liittyen isoveljensä kuolemaan, mikä saattaisi olla jonkinnäköinen syyllisyyden tunne siitä, että oli käynyt jonkinnäköinen vahinko, missä hän oli itse myöskin osana. Mutta rankka lapsuus, erikoiskyvyt, ne oli ehkä se asia, mitkä ajoivat sen pienen pojan pakkomielteiseen elämään, jota hän kärsi hyvinkin paljon sitten aikuisiällä. Tuon isoveljen kuoleman jälkeen niin Nikola oli ehdottomasti päättänyt, että hän onnistuu elämässään ja hän halusi loistaa paremmin kuin kaikki muut, olla huomattavasti ahkerampi. Hänen opintopolkunsa se johti Saksan Karlstadtiin, Realschuleen, Itävallan Graziin sijaitsevaan polyteknisen yliopistoon, ja hän opiskeli siellä matematiikkaa sekä fysiikkaa, ja sitten Prahan yliopistoon, missä opintoja karttui muun muassa filosofiasta. Nikolaa epäiltiin usein kouluaikoina huijaamisesta, sillä hänellä oli eräänlainen kyky laskea logaritmeja ja integraaleja päässään, mutta tämä mahdollisti oikeasti se hänen kykynsä nähdä taulukoita, muistaa taulukoita, jotka avittivat tässä näin. Mutta mielenkiintoinen yhdistelmä, mieli ja muisti. Niin kuin totesin, hänellä oli todistetusti valokuva muisti, mitä tahansa hän ikinä lukikaan, hän näki muistisen. Ja sitten hänen mielensä toimi ikään kuin rinnakkaistodellisuutena. Eli hän valmisteli ideoitaan ihan pienestä pitäen ja pienintä yksityiskohtaa myöden ennen kuin hän saattoi ne tähän reaalimaailmaan. Ja mun mielestä ei ole mitenkään väärin sanoa sitä, että Tesla nautti tällaisesta maailmankaikkeuden ideapankista, mistä hän näitä ideapankkeja sai. Näitä on monia muitakin ihmisiä, mutta Tesla on ehkä yksi parhaimmista esimerkkeistä tässä. Tietysti se täytyy ottaa huomioon, että mikäli Teslan aivot eivät olisi sitä olleet, mitä ne olivat, ne mahdollistivat näiden ideoiden ymmärtämiseen ja kokoamiseen. Ja hänen tapauksessaan tietysti ilman niitä luonnoksia on poikkeuksellinen mies. Jos ne viestit olisivat tulleet joillekin meistä tai vaikka minulle, niin mä uskon, että toteutus olisi jäänyt vajaaksi. Saavutustensa ja menetelmiensä perusteella ja salaperäisyytensä ansiosta, niin Teslaa voisi pitää jonkinnäköisenä mystikkona, mutta hassua kyllä, niin Tesla olisi ensimmäinen, joka kiistäisi tämän väitteen. Hän jopa toistuvasti esitti, että hän uskoi, että sielu
on vain osa kehoa, ja että se kehon kuollessa niin myöskin sielu kuolee. Tämä oli äärimmäisen tärkeä asia, mitä hän toisti uudestaan ja uudestaan. Ja se sai mut miettimään, että oliko tämä niin kuin osa sellaista rakennettua julkisuuskuvaa, minkä hän itsestään loi puhuessaan siitä toistuvasti. Ja mikäli se oli sitä, niin oliko syy se, että se edesauttoi häntä omassa urassaan, missä hän muutenkin oli suhteellisen huono markkinoimaan sitä, niin ehkä se ei ollut sitä. Oliko se sitä, että hän pelkäsi puhua oikeasti siitä, mitä hän tunsi ja koki? Sillä Tesla oli kaikkea sitä. Hän oli mystikko, hän oli esoteerinen, mutta hän ei ikinä julkisesti sitä tunnustanut. Nuo valmiit visiot, niin ne asuivat Nikola Teslassa ja saapuvat ensimmäistä kertaa hänelle jo lapsena. Noin 5-vuotiaana hän rakensi vesimyllyn omalla kylällään. Oli nähnyt eräänlaisia toisenlaisia myllyjä, naapurin poikien rakentamia, mutta niiden vesipyörissä oli siivet. Ja jostain syystä Tesla oli saanut idean päänsä, että hän rakentaa vesipyörän, missä ei ollut siipiä, mutta silti se pyöri tasaisesti virrassa. Ja tämä lapsuuden keksintö, se konkretisoitu sitten myöhemmin. Ja oli eräänlainen prototyyppi hänen suunnittelemalle siivettämälle turbiinille. Yksi hyvin vähän puhuttu asia on Teslan rytmiset hengitysharjoitukset. Tämä oli tällainen ihmeellinen asia. 12-vuotiaana Tesla oppi kokeilujensa kautta, että tällainen syvä rytminen pakotettu liikahengittäminen, niin se laukaisi hänessä omituisia kokemuksia kehossa, aivoissa ja ajatuksissa. Ja ihan tälleen fysiologisesti ajateltuna, niin nämä pakotetut liikahengittämiset, niin ne ajaa keuhkoista jäännöshiilidioksidin pois ja korvaa tämän sitten hapella. Ja tässä hetkellisessä vääristyneessä keuhkokaasusuhteessa, niin sitten myös veren happo EMS-tasapaino muuttuu, jolloin tuloksena voi olla eräänlainen, voisiko pitää samantapaisena kuin mitä pyhissä ja okkultisissa rituaaleissa pyritään saavuttamaan, jonkinnäköinen tila. Wim Hof, kyllä. Mutta joo, nämä Teslan kokeilut, niin ne ei jäänyt pelkästään nuoruuteen ja lapsuuteen, vaan hän kantoi niitä mukanaan. Ja yleensä puhutaan vain ja ainoastaan niistä, mitä lapsuudessa hänellä tapahtui. Hän kokeili muun muassa sateenvarjolla lentämistä omalta ladon katoltaan. Se ei onnistunut, mutta tämä oli syytä siitä, että hän oli kokeillut näitä hengitysharjoituksia ja ilmeisesti keho tuntui hieman kevyemmältä. Ja sitten kokeiltiin, että no pääseekö sitä sateenvarjolla lentelemään. Mutta sitten ei puhuta siitä, mikä on jälkikäteen tullut ilmi, että Tesla harjoitti päivittäin näitä läpi koko aikuisia. En tiedä mikä siinä, löysköhän siitä jonkin asian vai oliko siitä vaan tullut pakkomielle, koska hän oli pakkomielteiden asuttama. Yksi näistä pakkomielteistä oli niin kutsuttujen trigger actionien tarkkailu ja ymmärtäminen. Tällainen trigger action, niin se voidaan ymmärtää tapahtumana, jonka seurauksena vapautuu joko suuri määrä energiaa tai sitten näin maallikkona sanottuna saamme pienellä asialla aikaiseksi jotain huomattavasti suurempaa. Ja mielenkiinto näiden ilmiöiden ymmärtämiseen tai ylipäätänsä niitä kohtaan, niin se alkoi nuoressa iässä, kun Tesla oli vaellusretkellä yhdellä kotiseutunsa vuorella. Ja sitten hän joutui märän lumimyrskyn saartamaksi, ja koska pojat ja lumipallot, luontaisesti ne kuuluu yhteen, niin hän alkoi sitten pyörittää itselleen sylinkokoisia palloja, joita hän laski rinnettä alas. Ja nämä pallot, ne pyöri lyhyitä matkoja rinteessä, keräten itsensä lisää lunta, mutta päätyi sitten johonkin runkoihin suhteellisen lähellä, kunnes hän sitten niin sanotusti pyöräytti sen viimeisen pallon, joka sitten jonkin ihmeen kaupalla se onnistui väistää kaikki alkumatkan esteet, kerätä lisää massaa, katko oksia matkallaan, taimikkoa kasvaessaan ja rymistellessään vuoren rinnettä alas. Ja Nikola seurasi tätä tapahtumaa ihan haltioituneen. Tämä oli niin kuin jotain todella suurta. Tämä hauskuus melkein loppui draamana, sillä tämä pallo kasvoi niin suureksi, että loppujen lopuksi siihen
tarttui kiviä ja se katkoi suuria puita, kunnes se sitten rymähti sinne laakson pohjalle. Onneksi ei tappanut ketään, mutta kylässä puhuttiin tai luultiin, että maanjäristys tapahtui. Se oli suunnattoman kokoinen lumipallo, onneksi vain. Mutta mä uskon, että tämä oli yksi niistä tärkeimmistä hetkistä niin kuin Teslan elämässä. Se vaikuttaa jonkinnäköiseltä moraalivaalta, tasapainolta, joka syntyi siitä ajatuksesta, että mikä tahansa on mahdollista. Ja ehkä myöskin sitä, että matkalla on muistettava jonkinnäköinen kunnioitus luontoa ja sen voimia kohtaan. Opiskelijaelämänsä alkupuolella Tesla sairastui johonkin, mitä kukaan ei oikein koskaan ole pystynyt selittämään. Ja tämä sana sairastua, niin se saattaa ehkä olla hieman väärä tässä. Hänen kehonsa aistit, ne herkistyi niin voimakkaiksi, että Teslan oli oikeasti jopa vaikea elää. Ja tuntui siltä, että kellon sekuntivisari kuulosti alasinta moukaroivalta vasaralta. Ja normaali katuliikennekin tuntui maanjäristyksiltä. Heikoin valo tuntui siltä, että se räjäyttää näitä silmät päästä. Kosketus iholla, se oli lähestulkoon tappava. Ja lääkärikäynneillä todettiin sellaisia omituisia ilmiöitä, että hänen sykkeensä saattoi nousta 160-170 hyvin nopeasti, mutta se tipahti myös yhtä nopeasti alas ja lähestulkoon ihan täysin olemattomaksi. Ja tämä Teslan sairaus se herätti mielenkiintoa nopeasti ja saavutti eräänlaisen suosion lääkäreiden piirissä, jotka kaikki olivat enemmän kuin innoissaan häntä tutkimassa, mutta kukaan heistä ei oikeastaan pystynyt helpottaa hänen olotilaa tai hänen vaivojaan, vaikka oli ajoittain jopa nähtävissä, että ikään kuin hän olisi kamppailut omasta hengestään. Ja ajallisesti niin nämä suurimmat tuskat, niin ne osuivat siihen ajankohtaan, kun Tesla kehitteli itse asiassa induktiomoottorin ihan alkukehitysvaiheisiin, minkä kanssa hän oli ponnistellut jo pitkään. Ja mikä hassuinta on se, että ne vaivat kestivät niin kauan, kunnes eräänä helmikuisena iltapäivänä vuonna 1882, niin Tesla vietti aikaa ystävänsä kanssa budapestilaisessa puistossa. Ja taivaalla näkyi silloin liekehtivä kaunis auringonlasku. Ja Tesla lausui Goethen Faust-näytelmää tälle ystävälleen. Ja hän ei koskaan päässyt lainauksissaan loppuun, sillä näistä taivaan väreistä syntyi yhtäkkiä jotakin, joka täytti pistävänä ja polttavana Teslan silmät sekä sitten mielen. Ja tämän kaiken kipunsa keskellä niin Tesla näki induktiomoottorin ihan täydellisesti suunniteltuna, toimivana, täysin oikeassa mittasuhteessa. Ja tämä hetki, tämä taivaista saapunut valo, on itse asiassa se syy, mikä on mahdollistanut meidän tämän hetken elintason. Mies sai viestin taivaista. Yksi Teslalle saapuneista näystä ja ehkä vähiten puhuttu on se tapahtuma, missä Teslalle kerrottiin, että koko maailman kaikkeus noudatti oktaavialaa tai oktaavien lakia. Ja todennäköisesti tämä visio oli se, mikä teki Teslasta sen lopputuotteen, mitä hän oli. Visio oli ikään kuin ulkoa saapunut jonkinnäköinen koodi tai hieno säätö, joka sääti sitten Teslan vastaanottamaan ja käsittelemään maailmankaikkeutta, koska tämän aikana hänelle välitettiin se tieto. Hän ymmärsi sen, että kaikki on värähtelyä. Hän ymmärsi värähtelyn merkityksen asioissa ja tästä myös tuli hänen pakkomielle myöhemmin. Kaiken sen lukeman perusteella, mitä mä olen Teslaa tutkinut, niin mä toteaisin rohkeasti, että hän on tällainen sekulaari shamaani, eli hän on uskonnosta irtautunut poppamies. Mitä tulee tuohon oktaavialaan, niin muinaisessa Kreikassa esimerkiksi Pythagoras, hän oli ehdottanut tällaista samantyyppistä 8 perustuvaa kosmologiaa, kun hän huomasi silloin, että oktaavissa niin nuottien välit, niissä vallitsi täsmälliset matemaattiset suhteet. Mutta tämän näyn jälkeen niin Tesla muuttui ihan täysin näkijäksi ja tuntijaksi.
Ja niin kuin äsken mainitsin, niin hän kävi monta kertaa jopa kuoleman porteilla, mistä tuli mieleen se, mitä nuoran Sami esitti tuossa aikaisemmassa luennossaan, että minkälainen se periaatteessa se sankarin retki, polku on. Siellä käydään taistelua ja kuoleman porteilla myöskin. Ja Tesla tuli takaisin. Hän tuli sankarina takaisin ja jakamaan tietoa, mitä ikävä kyllä silloin ei välttämättä ollut oltu vielä valmiita vastaan. Mutta nämä on mielenkiintoisia kysymyksiä. Tällainen vanha perinne, kuolemanrajatapaus, kokemukset, niin onko se sellainen asia, mikä avaa ihmisen? Onko siinä jotakin? Sillä sitä käytetään edelleenkin riittinä monessa salaseurassa, monessa paikassa. Ja nämä rituaalit eivät välttämättä edes ole kuvainnollisia rituaaleja, vaan niissä on tosi kyseessä. Ja sitten meidän tulee muistaa myöskin se, että meillä on kristinuskossa kaste, joka todennäköisesti on vanha samantyyppinen rituaali. Et siinä käydään kuoleman porteilla, koska sinut upotetaan veteen, pakotetaan veteen, pidetään siellä niin kauan, että kuolema koskettaa sinua, jonka jälkeen sinut nostetaan veden pinnan päälle ja sä näet valon, ikään kuin uudelleen syntyneenä saat viestin. Et siinä on vahva perinne takana. Tässä vaiheessa on pakko sanoa sellainen asia, niin kuin Aleksandarkin tuossa viittasi, että internetissä on kyllä todella paljon juubaa. Mikäli te tutkitte Teslaa, niin sieltä löytyy paljon artikkeleita ja videoita, joissa puhutaan Teslasta ja hänen suuresta mielenkiinnosta Egyptin pyramideja kohtaan ja siitä, kuinka hän piti näitä voimalaitoksina. Tosiasia on se, että Tesla ei ole ikinä maininnut ensimmäisessäkään artikkelissa, ensimmäisessäkään lainauksessaan pyramideja. Ei koskaan. Tämä on niinku johdettu jostain ihan muualta. Se ei tietystikään tarkoita sitä, etteikö hänellä olisi voinut kykyjensä takia ollut jotakin tietoa, joka olisi yhdistänyt esimerkiksi pyramidien ominaisuuksia sitten hänen keksintöjensä ominaisuuksia, kuten esimerkiksi tuo Wardenclyffe Tower, mikä on tuossa noin. Täytyy sanoa, että oli tarkoitus, että se olisi käyttänyt äitimaan ominaisuuksia, niin ionosfääriä kuin maankuortakin, jakaakseen sekä energiaa langattomasti että sitten myöskin mahdollistaa langatonta viestintää. Ja niissä on tiettyjä samankaltaisuuksia pyramidien kanssa, mutta niin kuin tätä linkkiä ei löydy sellaisenaan, kuten esimerkiksi tässä väitetään. Tai sitten mä en vaan sitä ole löytänyt. Sen verran paljon olen penkonut, että uskallan seisoa tämän sanomani takana. No joo. Ennen kuin mennään pidemmällä, niin täytyy mainita myös se, että Teslan kyvyt vietiin samalla tavalla kuin miten ne oli hänelle annettu, eli tällaisella sokaisevalla polttavalla valolla. Alussa sanoin, että Teslan suuri rakkaus oli kyyhkynen. Hän rakasti kyyhkysiä ja hän syötti niitä päivittäin, jopa sellaisina hetkinä, kun hänellä itsellä ei ollut rahaa ruokaan. Ja tuhansien joukosta hänellä oli yksi lempikyyhkynen, jonka hän omien sanojensa mukaan tunnisti. Ihan sama, mihin Tesla meni, niin tämä kyyhkynen häntä seurasi, ja Tesla tiesi, että se on se yksi ja sama. Ja sitten Teslan ollessa vanha, niin tämä kyyhkynen ilmestyi hänelle hotellihuoneeseensa avoimesta ikkunasta, ikään kuin sillä olisi ollut viesti. Tesla tunsi tämän saman tien, ja Teslan omin sanoin, niin kyyhkynen kertoi näin. Itse asiassa Tesla kuvailee sitä hetkeä tällä tavalla, että tämä kyyhky on elämäni ilo, mikäli hän tarvitsi minua, mikään muu ei ollut tärkeää. Kun hän oli luonani, minulla oli määränpää. Yhtenä iltana, kun makasin sängyssäni ja kuten yleensä ratkoin ongelmia, hän lensi sisälle ikkunasta asettuen pöydälle. Tiesin saman tien, että hän tarvitsi minua. Katsoin häntä ja tiesin, että hän halusi kertoa kuolevansa. Kun ymmärsin hänen viestinsä, hänen silmistään loisti voimakas kirkas valo. Ja tämä kyyhkynen kuoli tämän jälkeen, ja niin kuoli myös osa Teslasta sillä samalla hetkellä. Hän tiesi, että hänen elämänsä työnsä oli valmis. Eikä mennyt pitkään sen jälkeen, kun Tesla sitten kuoli yksin hotellihuoneeseensa sydänveritulppaan. Hän kertoi meille myös, että numerot ovat oikeita, ne ovat eläviä, ei pelkästään symboleja. Että niiden keskeiset suhteet eivät ole satunnaisia, eikä ihmisen tekeleitä, vaan perustavanlaatuisia hiukkasia, mistä kaikki koostuu.
Kun tämä Tesla oli ymmärtänyt harmonioiden ja värähtelyn tärkeyden, niin hän teki todella mullistavia kokeita. Hän rakensi esimerkiksi maanjäristyskoneen, sellaisen, joka mahtuu taskuun, ja hän aiheutti Houstonissa erään mahtavan episodin. Hän oli asentanut tämän laitteen kerrostalon seinää, etsi talon luonnollisen taajuuden ja toisti tätä taajuutta laitteellaan, kunnes sitten itse rakennus alkoi elämään. Ja hän joutui sitten lopulta rikkomaan tämän laitteen vasaralla. Ja kaduille oli siinä vaiheessa saapunut jo pelastushenkilökuntaa ja poliiseja, ja Tesla päätti silloin sihteerinsä kanssa valehdella ja kertoi poliisille, että kyseessä oli ollut maanjäristys. Vasta 37 vuotta myöhemmin niin hän tunnusti tämän tekonsa. Ja sellainen mielenkiintoinen yksityiskohta, että myytin murtajat, ei kertojat, niin on yrittänyt rikkoa tätä myyttiä tästä maanjäristyskoneesta. Ja he eivät siinä onnistuneet, vaan he saivat jopa tällaisen 100 metrin pituisen sillan tärisemään ihan vain muutaman kilon laitteella, missä oli vastapainona muutama kiloa. Se oli mielenkiintoinen koe, ja jos ette sitä ole nähneet, niin kannattaa tubesta etsiä Mythbusters. Sitten Teslan spekuloidaan jatkaneen näitä kokeitaan liittyen etenkin maanjäristyksiin, ja hänen on liitetty kolme erittäin suurta Alaskassa tapahtunutta maanjäristystä vuonna 1899. Mä en tiedä missään määrin, enkä mä ikinä pysty verifioimaan sitä, että onko tässä jotain perää vai ei, mutta se mikä näistä on hassu on se, että ne tapahtunut järjestykset 3.9., 6.9. ja 9.9., jotka olivat Teslan mielilukuja. Tämä numerosarja 369, niin se oli hänen mielestä avain kaikkeen. Sitten sellainen mielenkiintoinen asia. Tesla mahdollisti ensimmäisenä maailmassa radioliikenteen, joka kuitenkin sitten kirjattiin italialaisen Marconin keksinnöksi, vaikka hän oli käyttänyt 17 Teslan patenttia tässä toiminnassaan. Ja sitten Teslan kuoltua aika pikaisesti sen jälkeen, niin Yhdysvaltojen korkein oikeus kumosi tämän Marconin patentin, antaen kaiken oikeuden Teslalle niin kuin kuuluikin. Mutta arvatkaa, mikä oli korkeimman oikeuden päätöksen numero. Se oli 369. En tiedä, että onko se sattumaa vai onko se jotenkin eräänlainen kunnianosoitus Teslalle mahdollisesti. Erästä Phoenixissä sijaitsevasta antikvariaatista löytyi aika vastikään Teslan suunnitelmia, joiden oletetaan olleen työn alla samanaikaisesti tuon Wardenclyffe-tornin kanssa. Ja näiden suunnitelmien ja piirustusten keskeltä löytyi tällainen Teslan rakentama numerospiraali. Se on eräänlainen kertomataulu, joka perustuu numeroon 12. Ja tämän kaltainen duodesimaalijärjestelmä, se on esimerkiksi murtolukujen laskemisessa, niin kuin eilenkin todettiin, se on huomattavasti kätevämpi järjestelmä kuin meidän käyttämämme 10-järjestelmä, kun siinä on 12 6 jakajaa, 1, 2, 3, 4, 6 ja 12, joissa on myös alkulukuja. Ja historiallisesti katsottuna niin tietyt sivilisaatiot ovat perustaneet tämän 12-järjestelmää. Ja jos mietimme esimerkiksi eläinradan 12 merkkiä tai vuoden 12 kuukautta, babylonialaisilla oli tapa jakaa vuorokausi 12 tuntiin. Kiinalaiset kalenterit, kompassit, kellot, ne perustuu 12 maalliseen oksaan. Brittiläisessä jalassa on 12 tuumaa. Troy paunassa on 12 troy unssia. Ja päivässä, kuten sanoin, 12 kertaa 2 tuntia, mitä muuta meillä on. Niin meillä on crosseja, eli 12 potenssiin 2. Paljon liikkuu numeron 12 ympäri. Sitten hypätään Teslasta seuraavaan asiaan. On jo kiire, kahvi odottaa. Kysytään nopeasti, että onko näissä Teslan toistamissa numeroissa 369 jotain taikaa. Tässä on teille Marco Rodin, joka on hyvin akatemian vieroksuma, tällainen bohemi-matemaatikko. Omien sanojensa mukaan hän on löytänyt maailmankaikkeuden perustana toimivan geometrian ja luonut uuden kenttäteorian,
minkä avulla olisi mahdollista saavuttaa ihan loppumaton energia ja matkustaa avaruuteen, mihin vain mahdollistaa fuusio, ioniakustiikka, levitaatio ja vuotyönteinen atomipulsari. Kuulostaa aika skifiltä. Mut hän on kehittänyt tällaisen niin kutsutun vorteksin matematiikan, minkä hän näkee täysin puhtaana, vailla anomalioita, mitä periaatteessa matemaattisessa teoreemassa haetaan. Ja se osoittaa hänen mielestään maailmankaikkeuden olevan tällainen toroidi musta aukko. Ja se perustuu näihin Teslan lukuihin 369, tai itse asiassa 396, jota tämä herra Rodin kutsuu maailmankaikkeuden pilottiaalloksi. Tämä hänen vuotyönteinen atomipulsari, niin se on toisin sanoen käämi, virallisesti Rodin käämi, jonka väitetään tuottavan energiaa, tai jonka väitetään tuottavan enemmän energiaa kuin mitä siihen suunnataan. Ja tällä hän olisi valmis mullistamaan koko maailman energiajärjestelmät. Kysytään tietysti heti, että no minkä takia näitä ei käytetä. Yksi vastaus lienee se, että ne ei oikeasti toimi. Toinen vastaus voi olla se, että Rodin on, häntä on pyydetty myymään keksintönsä yksityisille, mutta hän ei yksinkertaisesti ole ikinä hyväksynyt sitä, vaan on halunnut sen markkinoille julkisesti. Ja tämän päätöksen jälkeen niin häntä on mustamaalattu hyvin radikaalisti. Virallisesti hän on tehnyt tutkimusta läätivastaanotin teknologian parissa, jopa geeniteknologian parissa, ja saanut siellä aikaiseksi keksintöjä. Mut mitä se vorteksin matematiikka nyt on? Se on tällaisten luonnollisten lukujen muodostama kehä ykkösestä ysiin, jonka Rodin kuvaavan kaikkea. Tässä kehässä on kolme ominaisuutta. Siinä on lukujen 1, 2, 4, 5 ja 7 ja 8 muodostama tällainen ikään kuin ikuisuuden äärettömyyden symboli, laiska 8. Tossa välillä kulkee 8, onpas tää herkkä. Noin. Sitten siinä on 396 pyramidi, se on eräänlainen vektori, joka ei kytkeydy tuolla alatasolla, koska tota 36 akselia ei ole tuossa olemassa. Ja sitten viimeisenä meillä on tuo nollapiste tuolla keskellä, joka on yhtenäisyys, se on eräänlainen singulariteetti, piste, jossa ei ole aikaa tai paikkaa, tai sitten vastaavasti siinä on kaikki aika ja kaikki paikka. Tämä toimii mielenkiintoisella tavalla, koska täällä vorteksilla on kyky laskea. Mikäli me nyt lähdetään tuplaamaan lukuja tuolta ykkösestä, niin me saavutaan kakkoseen, mikäli me tuplaamme luvun 2, me saavumme 4, tuplataan, me saavumme 8, tuplataan, me saavumme 16, meni väärin. Ei vaan tässä käytetään digitaalijuuria, eli 1 + 6 on 7. Tuplataan 16, me saadaan 32, eli 3 + 2 on 5. 32 tuplataan 64, me saadaan 6 + 4 on 10, mistä jää sitten 1, ja tätä voi jatkaa loputtomiin, tätä näin. Anomalioita ei ole. Ja sama voidaan tehdä myöskin jakamalla, puolittamalla, ainoastaan se, että suunta muuttuu tässä, näin lähdetään ykkösestä puolittaan, saadaan 0,5 eli 5, sitten siitä puolet on 0,25 eli 2 + 5 on 7, ja niin poispäin, vaikka tulee desimaaleja, niin suunta pysyy samana ja anomalioita ei ole. Sitten ne tarkat, jotka huomasi tässä näin, niin 3 ja 6 ja 9 ei esiintynyt ollenkaan. Ja kuten alussa sanoin, niin ne on kyllä osa tätä järjestelmää, mutta ihan erillinen osa. Samoilla säännöillä tosi, mikäli me tuplataan 6, tai 3 me saadaan 6, mikäli me tuplataan 6, me saadaan 12, joka on 1 + 2. Eli tässä syntyy tällainen loputon edestakaisin palloilu. Palloilu 3 ja 6 välillä. Ja sitten meillä on tietysti 9, joka ei näkynyt vielä tuossa ollenkaan, mutta ihan sama mitä me 9:lle tehdään, kun me se tuplataan, niin me päädytään aina tuohon digitaalijuureen 9. No matemaattisesti tämä perustuu tällaiseen modulaariaritmetiikkaan tai jakojäännöksiin. Ja tässä tämä vorteksi on eräänlainen visuaalinen kartta luvuista, jossa kertoimena on 2 ja moduluksena on 9. Ja
se on luultavasti tärkeä, tai haluan kertoa sen kaikille tässä näin, että mistä tahansa kertoimesta ja mistä tahansa moduluksesta, niin pystytään tekemään tällaisia samanlaisia visualisointeja. Tämä seikka on myöskin se, miksi Rodin aikanaan niin kohtasi matemaatikkojen raivon, koska he ei nähnyt tässä yhtään mitään erikoista. No se erikoisuus tässä on, että tämä on ainoa, missä tämä 369 akselista toimii niin kuin tällaisenään, ja koska ne ovat ne Teslan pyhät luvut, niin tässä nähdään jonkinnäköinen yhteys siihen. Joka tapauksessa mielenkiintoinen laskukone. Tämä inspiraation, tämä vortex-matematiikkaa, niin Tesla sai Bahai-uskonnosta, jolla on juuret islamin uskossa. Ja tässä Bahai-uskonnossa niin kerrotaan maailmankaikkeuden syntyneen yhdeksällä ominaisuudella. Ja siksi tuossa vortexissa kunnioitetaan tätä meidän numerojärjestelmää ja sen 9 ensimmäistä numeroa. 9 on muutenkin hyvin tärkeä numero uskonnoissa. Meillä on se esimerkiksi kuvastaa Brahmaa, hindujen Brahmaa, luojaa. Se kuvastaa täydellisyyttä, täyttymystä. Muinaisnorjalaisessa kosmologiassa oli 9 eri maailmaa, joiden suhteet on itse asiassa aika mielenkiintoisia, samanlaisia kuin mitä Rodin esittää tästä vorteksista, mutta ehkä siitä joskus toista. Meillä menee kohta kahvitauko ohi. Sellainen ehkä nopea juttu vielä, että tosta, jos toi vorteksi jaetaan keskeltä kahtia, niin 9 muodostaa tuossa noin ikään kuin 2 polariteettia. Ja nämä siivet, mitkä jäävät tänne, niin niiden yhteisluku on aina 9, ihan sama mitä lukuja täällä esiintyy, niin näiden digitaalijuuri tulee olemaan aina 9. Että tuo on jossain määrin maaginen kapistus. Rodinin jalanjäljissä on seurannut tällainen oppipoika kuin Randy Powell, joka oli ensimmäinen, joka pystyi mallintamaan tämän hänen aatteensa 3D-malliksi. Ja itse asiassa he tekivät siitä sitten tämän näköisen käämin. Saanko mä sen tuolta? Siinä on vortex-matematiikka käämin ihona. Kyllä. Ei vielä sen pidemmälle. Tämä olisi loputon aihe ja sieltä tulee paljon aha-elämyksiä. Kannattaa tuota vortex-matematiikkaa käydä tutkimassa, mikäli se kiinnostaa. Yksi sellainen asia tuosta Rodinista vielä. Mä en ole löytänyt yhtään kertaa, että hän mainitsisi Teslan yhtään missään. Eli tämä juttu ei niin kuin sinänsä liity Teslaan millään tavalla hänen mielestään. Että se on tullut hänelle ihan muita kautta. Eli vaikea sanoa sitten, että onko Rodin saanut myöskin jonkinnäköisen valon jostakin. Hänen mystikkopuolensa on saanut viestin. Mutta mä halusin kiittää Nikola Teslaa henkilökohtaisesti siitä, ja mä toivon, että tämä viesti menee perille. Hän on ehdottomasti yksi mielenkiintoisimpia henkilöitä, jota ikinä pystyy tutkimaan. Kaninkolot, ne ovat niin syviä, että paluuta niistä ei ole. Ja kaiken sen lisäksi, mitä hän virallisesti sai aikaa, niin hänen mystikkopuolisen tulee varmasti kiehtomaan ihmisiä pitkälle tulevaisuuteen. Ja mä lopetan siihen tähän näin, että Tesla ehkä osittain esoteerisesti tarkoitti tätä, kun hän lausui kuuluisasti. Antakaa tulevaisuuden kertoa teille totuus ja antakaa sen arvioida jokainen hänen työnsä ja saavutustensa perusteella. Nykyhetki on heidän, mutta tulevaisuus, jonka eteen oikeasti työskentelin, on minun. Kiitos.